rakentamaan tätä päivää ja lähdetään katsomaan, mikä tulee olemaan sitten tämän päivän tilanne. Pyry Kekäräinen oli tosiaan nopein. Kekarainen, niin täällä oli tosiaan nopein. Aikaisen tuolla kulppi toinen ja Jari Malila kolmas. Joo, eli Kekarainen, alakulppi, Malila, Saari. Joo, Tero Saari nappasi erittäin hyvin nelospaikan siinä itselleen. Siinä Kristian Karkulahti, Peltoniemi, Antti Kata ja Marko Mäki. Tämä sitten seuraava rivistö. Sitten meillä on Jukka Marjakangas, Esa Tala, Miska Koivulammi ja Mikko Saksman. Sitten on Niko Saksmani siellä seuraavaksi, Vesa Salminen, Jari Hartikainen ja Joonas Nissinen ruutuun 16. Sitten meillä on Aimo Niemi, Sampo Hermalahti, Kim Rautio ja Matias Kangas. Kaikki 20 kuljettajaa. Tämän jälkeen sieltä otetaan vielä sitten Tuomas Riihimäki, Pekka Ruippo, Jouni Knuutila, Pekka Keränen ja itse asiassa, mikä on Santeri Variksen tilanne? Mä en tiedä, oliko se eilinen päivä niin hyvä, että Santeri meidän siihen on hyvä lopettaa. Katsotaan, onko Varis. On Varis siellä, kyllä on. Joo, on näköjään. On. Aika ajoa ei vaan ajanut. En tiedä, mikä oli tilanne, vai oliko ponderit siellä, jäi ihan silmien alta. Mutta Santeri Varis lähtee vikasta ruudusta. Ja näin, kaikki alkaa olla valmista. Lähdetäänkö ensimmäisellä liikkeelle? Ilmeisesti ei. Ei lähdetä. Mä aika yllättynyt, että Kekarainen on halunnut pitää ton vasemman puolen lähtöpaikan, eikä halunnut ottaa sitä, kun masterilla on se oikeus valita se sisäpuoli. Kekaraisen johdolla tullaan. Saadaanko me kuljettajat pari jonoon sinne vuoristoradan mutkaan ja lähdetään pää suoraan pikkuhiljaa. Katsotaan, päästäisikö me tällä toisella yrittämällä sitten lähtemään. Ja sieltä me lähdetään liikkeelle. Katsotaan, kenen johdolla tullaan. Kekarainen pitää kärkipaikkansa ensimmäisen mutkan jälkeen. Ja ketä se Kekaraisen perässä? Kekarainen, Malila, Alakulppi, Karkulahti, Saari, Kataja, Peltoniemi ja Peltoniemi takana vissi Jukka Maria Kangas. Keltaiset liput heiluu, tuplakeltaiset siellä seiskapisteellä, mutta mä täältä en näe, ketä sinne on jäänyt sinne seiskalippupisteen mutkaan. Joku siellä on. Joku siellä on ongelmissa, mutta ongelmissa nyt sitten ei ole, ainakaan kun katsoo tätä menoa tuossa kärjessä. Numero 62, Senior Heavy, kuljettaja Pyry Kekäräinen. Onko Alakulppi siinä takana heti? Alakulpin fanit vaativat ohituksia. Joo, Kekarainen ja Alakulppi on vaan vähän niin kuin tiimikavereita. No niin, tiimikavereista puhut, niin kaveri tuli saman tien ohi. Kyllä, Kekarainen vähän helpostikin antoi Alakulpin tulla sieltä. Onko se Kekarainen? Joo, Kekarainen. No niin, ajattelin, että jos äänpilkut on puuttunut johonkin. Niin. No, mutta Etu Alakulppi näyttää siinä sitten, että hei, tehdään sellainen juttu, että meikäläinen lähtee viemään tätä rinkiä ja ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan. Malila siellä seuraa Masters-luokassa ykkösenä, Karkulahti siinä. Nyt on mielenkiintoinen tilanne. Tero Saari ja Antti Kataja ovat peräkkäin siinä. Saari tulee tässä vihreällä, onko TP-kartillaan siinä. Sitten Kataja perässä ja nyt Kataja vähän katselee taakse, että jaaha. Nyt katsotaan, Kataja on edellä sarjassa vielä, oliko itse asiassa 9 pistettä vai mitä niin. Se oli? Ja sitten Saarihan taas ottaa tuossa aikaa, jossa taas ottaa
vähän jo pisteitä kiinni, niin kato Tero Saari, Kataja kaksikko hetkinen, mennään siellä tällä hetkellä siihen vuoristoradan alle ja nyt taistellaan tämän sarjan mitalleista ilman muuta. Mennäänkö rintarina? Saari lähtee tekemään liikettä siellä. Niin. Karkulahdesta, katsotaan pääseekö ohi. Hetkinen, onko Karkulahti livahtanut siihen yhtäkkiä? Kyllä hän on yhtäkkiä siinä hommassa sitten mukana. Ja Saari ohittaa Karkulahden ja nyt siinä on Karkulahti, Kataja ja Saaren välissä. Joo, Saari on päässyt jo Katajasta ohi. Ja nyt on sitten, kun katsoo tuota sarjaa, niin Katajahan on sarja kärjessä niin 9 pistettä ja Saari otti vähän kiinni, eli katsotaan niitä pisteitä sitten iltapäivällä, mutta tärkeitä ohituksia tekee nyt Tero Saari, jos miettii ihan niin kuin sarjan voittoa. Kyllä. Tämä menee jännäksi, tämä menee todella jännäksi. Saari meinaa tarrata kynsiä hampain kiinni. Joo, mä olen viime vuoden kakkossia ja ei varmaan miellyttäisi ottaa uudestaan sitä samaa. Niin, Kataja Saari on ollut aina kärjessä siellä niin, ja, mutta kumpikaan ei täällä ole mestari. Ei. Mä en siis varmaan, mun mielestä Tero Saari saattaa jopa olla joltain vuodelta olla ottanutkin sen, mutta... Äkkiseltään, kun katsotaan data tuossa, noin meikäläinen muista, niin Tero Saari on ollut siellä ylhäällä, mutta mestaruuksia... Kysytään Laineen Mikolta, hänhän muistaa kaiken, mutta tosiaan, no, sinne on vielä matkaa. Onko se tänä vuonna se mestaruus, niin siinä on Kataja ja Saari taistelevat kyllä siitä kovaa. Karkulahti myös siinä hommassa silleen mukana, että sinne teoreettiset mahdollisuudet vielä saattaa olla... siihen tilanteeseen, mutta katsotaan sitten päivän päätteeksi. Mutta nämä jokainen erä on vähän niin kuin finaali näille Saarelle ja Katajalle. Onks Saari Otettiin Mikko Laine tuosta äsken mukaan keskusteluun, kun otettiin miettiä Saaren menestystä, niin avattiin Reis Kerneli, minkä on kehitetty hienosti tähän näin. Niin tosiaan Tero Saari 2022 Mastersin mestari. Ei on, mestaruksia löytyy häneltä ilman muuta, mutta sitten katsotaan mikä tulee olemaan tämän viikonlopun tilanne. Kärjessä on tiukka kamppailu tällä hetkellä, siellä Eetu Alakulppi. Ekarainen taistelee tuosta kärkipaikasta, senior heavy-luokasta, Saari, Jari Maalilla, Karkulahti, Antti Kataja siellä takana. Katso, Santeri Varis noussut 12 sijaa, 13, tällä hetkellä. No niin, otettiin tästä vähän dataa auki jälleen Reis Kernelistä. Aivan mahtava tuote tämä. Sieltä löytyy hienosti vähän infoa. Ja Katajan titteleitä tässä äsken mietittiin, niin hän on ollut, viime vuonna oli 4. kultainen ananas. Niin sanotusti ei jäänyt mitään käteen. Sitä ennen 6. aina kärjessä siellä. Nyt taistelee Katajan mestaruudesta ja on kyllä mielenkiintoinen viikonloppu näillä kahdella tulossa. Ja Saari on nyt nappaamassa tässä alkuerissä itselleen mahdollisuutta. On hienosti tällä hetkellä kolmantena. Missä on Kataja? Siellä tulee, on ihan iskuetäisyydellä myös tässä mukana. Ja nyt lähdetään katsomaan. Siinä on tällä hetkellä taitaa olla Karkulahti siinä sitten. Voiko Malilla Saarin takana? Kyllä. Malilla siinä Saaren takana voi tehdä vaikka mitä tässä vielä. Tero Saarellahan on kilpailun nopein kierros ja Alakulppi. Ajaa hyvin, mutta ei pääse Kekaraiselta kyllä karkuun. Ei pääse tällä hetkellä. Siinä kaksikko taistelee myös tuosta Senior Heavyn päivän mittelöistä. Ja nyt Tero Saari muuten ajaa kavereita kiinni siinä Malilan kanssa. Ja nyt lähdetään viimeiselle kierrokselle.
Se on juuri näin. Ja siellä on muuten Antti Katajala Aleksi Peltoniemen kanssa sitten pieniä ongelmia. Senior heavykuljettaja Aleksi Peltoniemi siellä takana. Minkälaisia riskejä siellä otetaan? Niin ja sitä... nyt siellä on keltainen lippu. Missä kohtaa? Siellä on itse asiassa kakkospisteellä. Joo, siellä on kaveri ulkona. Siellä, mutta otetaan kiinni tuosta kärjestä. Saari siellä kolmantena edelleen. Katsoo siinä taakse. Nyt on muuten paikka hyökätä siinä Malilalla. Lähteekö kokeilemaan? Ei lähde. Ei lähde kokeilemaan tässä vielä ainakaan. Ja näin tullaan sieltä sitten vuoristoradan ali. Ja kova veto Saarelta. Oli kyllä. Saari ottaa nyt tästä Mastersien voiton tästä ensimmäisestä erästä. Ja tarraa tähän tämän päivän alkuun kyllä todella hyvin. Nyt Antti Katajan pitäisi vähän saada jostain napsuvauhtia lisää. Niin tuo 9 pistettä tähän päivään, kun lähdettiin, niin oli johto. Aika, josta lähti jo muutama pojo pois. Ja mielenkiintoista selostamusta ainakin aika mielenkiintoinen tilanne. Niin lähdetään sitten katsomaan tuota, mutta... Katsotaan, että kenen hermot kestää. Niin. No, mutta Antti Katajalle, hei, viime vuosina ollut nelonen, kutonen, muuta, niin mitali on jo aika niin sanotusti taskussa, mutta minkä värinen, niin Katajalla... On, mutta eihän se tyydytä, kun olet koko vuoden oikeastaan johtanut sarjaa. Ei missään nimessä. Kataja on nyt se kaveri, joka eilen muuten meni hyvin siihen vikalle kierrokselle asti, kun siellä tapahtui kaikenlaista. Se lähti vähän sellaista domino-efektistä siinä. Tämä tulisi melkein grande katastrofi. Joo, se lähti domino-efektistä. Siinä näin alussa tapahtui, nämä senior-hevikuljettajat oli siinä mukana ja muuta, ja vikalle kierrokselle tapahtui kaikenlaista, ja Saari tuli ja kuittasi siellä sitten, mutta... Joo, se on varmaan semmoinen, teikö, tosi palkitseva fiilis, kun periaatteessa sulle mitään tekemistä sen hevin kanssa, kun ajaa siinä, ja siellä tulee tämmöinen pikku domino-efekti, ja sä oot vähän niin kuin sijaiskärsijänä siinä sitten. Se oli just näin, mutta pitää olla edellä koko päivän, ja Katja teki melkein täydellistä suoritusta. Yksi kierros jäi, ja se oli sitten siinä. Aiheutettiin itselleen ongelmia, mutta... Ei muuta kuin nautitaan ja tsemppiä täältä selostamosta, mutta oli kova lähtö.